Voi kun olisi, voi kun olisi, voi kun olisi. On! Hän tulee tänne, hän tulee! Menee nyt arvailuksi, mutta olisiko prinsessa sanonut, että tulee viikonlopuksi? Viimeinkin saan viettää laatua Kangni kanssa. Tämän parempaa ei olekaan. Anteeksi, että tuppaukokein, mutta olen niin innoissani, että on ihan pakko kertoa jollekin. Equestrian harvinaisten eliöiden suojeluyhdistys on antanut minulle luvan tarkkailla pieniä, harvinaisia, ihanimpia taikaolentoja koko Equestriassa. Vau, Fluttershy, ihmeellistä. Oi, paljon enemmänkin. Ehkä jopa parasta ikinä. Sain juuri uskomattominta postia, mitä